mahtuu Tohon, pitäisikö tohon saada mahtua? Tuo näkyy meidän parkkiruutu. Huom, meillä on varattu ihan oma parkkiruutu. Tämähän meni sulta hirveän hyvin. Kerrankin, Katri. Mä oon ylpeä susta. Ihan väärinpäin taas. Mut siis hei, mä oon ruudussa tällä kertaa. Se on jo mun mielestä, se on jo paljon. Noniin, ei muuta kuin huvittelemaan Särkänniemeen. Kato, juu Tuolla, sinne, mä haluun sinne. Jännittääkö sua? Täällä on kaikki muut päätä lyhyempiä vähintään. Katri, 33V. Auta, Sauli, oikeesti auta! Mulla on jo niin huono olo oikeesti. Mä en voi mennä tollasia laitteisiin, mun tulee niin huono olo. Ja nyt me ollaan myös mukaan sinne tornadoon. Voi hyvä luoja, mun tuli tosi huono olo. kesti se huikeet 30 sekuntia. Silti mun tulee huono olo. Joo, kiitos. Moi, ranneketta. Kiitos. Joo, kiitti. Ei tuolla jos pitkältä päästäis ihan eteen. Ei, mä en voi eteen. Okei, mennään tähän. Joo, ei eteen, ei. Joo, ei. Voi jännittää oikeesti ihan hulluna. Ihan hulluna. Kato tuolla kun tulee. Kato minkä näköisiä ne on. Ei hyvä luoja, Sauli! Siis mä en kestä, että sä laitoit mut tulemaan tonne. Siis oli ihan hirveä, siis on ihan hirveä. Nyt me lähdetään pois. Mulla tuli vettä silmistä. Mun ensimmäinen kommentti oli, että Katri, kato, onks mun tukka hyvin? Hei, nyt me ollaan kyllä niin nähty tää, koska mä en lähde sun kanssa enää yhtään minkä laitteeseen. Nyt me lähdetään Pitäisikö lähteä tekemään rauhallisempiin ympyröihin? Mennään tuonne keskustaan ja siellä saattaa olla yllätysvieras. Kyllä. Hei Jonne Aaron, tervetuloa meille Rousseau vieraaksi. No kiitos. Me ollaan nyt Tammerkosken... Ollaanko Tammerkosken sillalla? Tai jossain ainakin kosken. Sillan juuressa. Niin. Sillan juuressa. Tossahan se silta menee takana, mutta kun meillä tosiaan kuvaajaa tuolla, ketä vois kääntää siinä. Jonne, meillä on tosi kesäfiilis täällä nahkatakeissa, mutta millainen kesä sulla on tulossa? Mitä sä teet koko kesän? Studiorusketusta pitäisi hommata. Että treenikämpällä hikoilua ja uuden levyn puurtamista. Sitä rauhallista. Itsekseen on. Niin koska teiltä on tulossa uusi levy? Katsotaan, niin me yritetään 2013. Okei. Niin siis, missä te oikeasti treenaatte täällä? Tässä on tätä tehdasmiljöitä paljon, Joo. niin kuin näkyy. Niin me reenataan tuolla Onkiniemessä Särkänniemen vieressä vanha trikootehdas. Oho. Ja sopii meidän habitukseen. Trikootehdas. Niin on raitaa, kato. Joo, Ennen joo. oli Mäkin oon ihan kuin tässä niinku bändiläinen. Sieltä missä te reenaatte, ne on siellä justiin. Just niin. Pyynikillä oltiin, niin siihen tuli moukari kylkeen ja se purettiin. Siis, sekin on purkuuhanalla tää nykyinen. Se on siis kaikki uniklubit ja loveksit. Ja... No miksi ne niitä purkaa, näitä vanhoja rakennuksia? Niin, hienoja. En mä tiedä, mun mielestä ne on tän kaupungin miljöö. Siis sehän on niinku tää hapitus, vanha työläiskaupunki, Niin. tehdaskaupunki. Se pitää säilyttää. Niin. Ja sit tilalle Täällä tulee niinku Matti Näsä. Joo, Just joo. niin. Nyt. Mutta onhan toi niinku väärin, Terveisiä. sit tilalle rakennetaan tai niinku rumia uusia kerrostaloja. Ja sinne tuli parkkialuetta. Kyllä se markkinavoimat jyrää. Sen takia mekin ollaan koko tämän reissun ajan kuule käyty pienillä huoltoasemilla ja lähiruokaa ostettu Tukenut. ja kaikkea. Niin. Se on oikein. Niin, just Ja niin. Kyllä. Ei oo ajattu moottoriteitä, vaan pikkuteitä. Välillä ehkä vähän Eli- liiankin kapeita. Poikotoidaan suuria konserneja ja Juuri näin. Ostatko sä itse ruokaa? viedään rahaa pienyrittäjille. Just. Niin. Mut se on vaan sitten, kun ei ole enää treenikämppää, missä treenata, niin sitten loppuu levyjen teko. Herran Jumala, nyt pitää ottaa
Tampereen kaupungille yhteyttä, että nyt hei ymmärrättekö te, mitä te teette, että lopetatte kohta musiikin tuotannon sillä, kun te hävitätte kaikkien treenikämpät. Ja sekin vielä, että Tampereellahan on vahva tää bändikulttuuri. Se on ollut aina. Miettii ihan niin kuin noista poveroista ja kaikista lähtien. Tunnetteko te kaikki toisenne? Käyttekö te sitten yhdessä niin kahvella? No meillä oli tuossa Tammelassa oli ennen semmonen, tai siellä edelleenkin semmonen Amadeus-kuppila. Siellä oli vahva semmonen sosiaalinen yhteisö, missä bändit hengaili, mutta sitten siellä alkoi käymään niin paljon saksalaisia ja venäläisiä. Faneja. Niin, ja sitten se jotenkin vesittyi se homma. Ja sitten mä muistan, mä menin sinne kerran. Siellä niinku aikaisemmin kauheasti käynyt porukkaa. Ja sitten mä kävelin siihen ja siellä oli järjetön jono. Niinku, ei ne päästänyt enää, siis oli niin... Tukittu. Se oli ihan niinku... Siis fanit pääsi sisään, mutta sä et. Overpacked. Kyllä. Ja vähän nolompi homma. Se oli, mutta se on... Sitten me ollaan vaihdettu erinäisiä tukikohtia täällä. Mutta se on kyllähän mä, totta kai kaikki tuntee toisensa, mutta enemmän ja vähemmän sitä. Meilläkin soittelee meidän basisti, niillä on sivuprojekti Uniklubin Teemun kanssa, se Jupiter. Ja... Se on semmoista niinku... kalakavereita. Niin, kalakavereita. Saatteko te olla ihan rauhassa kuitenkin täällä? Okei, saksalaisethan on kauheita fanittaa, mutta suomalaiset ei varmaan ihan samalla tavalla. Niin... Saa täällä kulkea ihan rauhassa. Tampere on hieno kaupunki siitä. Just niin. Se välillä kotiovella, kun jengi on siinä joskus tulee pihalla, mutta mä vedän vaan sädekaihtimet kiinni. Oho. Hengailen siellä puoliheijarissa kalsarit jalassa. Se on oikein. Se on oikein. Sitä mäkin kaipaan. Nyt sä voit esitellä meille tai kertoa meille pari juttua Tampereesta. Mitkä on sun semmosia parhaita Tampere-vinkkejä? Ja niinku kesäjuttuja, mitä sä teet kesäisin Tampereella. Nyt sun pitää kehua ihmisille Tamperetta. Mulla on tässä kumulukset sykla. Mä tykkään pyörää. Täällä on hyvä miljöitä siihen. Mä tykkään asua veden äärellä. Miettii tästä koski läpi. Molemmin puolin Näsijärven ja tässä vaan Kiljupäissä juoksellen. Onko tää se paras puistoalue, missä savet housussa tuossa nurmikolla? Joskus eilen. No ei. On tästä nyt jokunen vuosi. Ensimmäisiä muistan, kun olin esimerkiksi koulujen loppuja vappuja. Joo. Täällä on tullut pyörittyä kun päässä. Tampereella on hemmetin hyviä kahviloita ruokapaikkoja. Hyvä tarina. Mä asun itse tuossa Tammelassa. Tammelan torilla mä tykkään käydä mustaa makkaraa ja sitten saa sieniä. Sitähän me ollaan käyty syömässä. Ja pyynikki on siis aivan ihanaa. Onko sä liivinnyt ne portaat tästä ylös? On se joskus juoksenut, mutta Ruusendalin raitalla on semmoinen järjettömä syömä. Siellä kelpaa fiilistellä kauheita ihmisiä. Se on ihan totta. Sinnehän meidän pitäis mennä. Niin pitäis. Yhdessä sinne öljypintaan. Joo, lauvaöljyt pintaan ja... Itellä ei vaan tarvitse, on palannut. Just puhuttiin siitä, että meillä on sitä vähän... paloauto sen jälkeen. Hetken aurinko. Just me puhuttiin, että sentään meillä on vähän tarttuu tää aurinkosaurikas. Tai siis toihan on ihan pikimusta aina kesästä. Teillä on hyvää päivää. Joo, siellä väkisinkin tarttuu, kun Kalifornia auringolla. Niin, se on totta. Ei me lähdetään nyt heittää pari pari onkea tonne. Pari onkea tonne jokeen. Ei ne sunkaan kalastustaidot kyllä ihan niinku kunnossa. Ja niin katsotaan, jos me se napataan. Mä kuulin, että tästä saa paljon kirjolohia. Mä tiedän paljon, mutta se on yläluokkalla. Jengi kalastaa. Ai mahtavaa. Joo. Onko siellä meidän bändin jäsenet harrastanut aikanaan salakalastusta? Apua. Tässä voi sanoa Tästä voi sanoa. Joo. Kyllä. Hei, ihanaa kesää Jonne sulle. Hyvää kesää. Nautitaan Tampereesta ja me lähdetään nyt kalastaa ja katsotaan saadaanko jotain vaikka koukkusta tuolta. Mä juoksen vaikka nyt. Kiitoksia. No niin, nyt tavattiin ihana Jonne Aaron ja nyt me vedetään tästä pikkasen nassukanaa ja huikopalaa ja sitten lähdetään kohti Valkeakoskea ja sitten ensi kerralla näette mitä siellä tapahtuu. No. Heissan! Ihana ilma täällä.
Sauli, mitä sä teet? No mä täällä kirjoittelen taas, kun nämä kasetit on jotenkin sekaisin ja sitten tämän kokoiselle oikeasti pikku lapulle pitäisi kirjoittaa kaikki, mitä me ollaan tuohon kasettiin nauhoitettu. Plus sit sen jälkeen vielä täältä pitäisi tämmöinen pieni tarra ja kirjoittaa ne samat jutut tähän näin. Joo, oikein, että Sauli ja sitten mä yleensä Katri laittaa, tai vähän sanoo, että voitko kirjoittaa näitä kasetteja. Ja sitten vielä silleen, että Katri ajaa tällä autolla, joka hyppii kuin jänis eteenpäin. Niin nämä on siis tosi selkeätä tää käsiala täällä. Et meidän editoija on varmaan todella innoissaan sitten jossain vaiheessa leikkaamassa tätä. Ja sitten tätä kamaa on oikeesti niin paljon ja aina Joo, niin... tää on tää mun ohvise. Mulla on aina tää... Tuolla se istuu Sauli siinä päin pitkä. Tää kamera vaikka se Apua. Mä aina jossain pysäytä auto, niin mä voin taas kirjoittaa. Tää on tätä meidän todellisuutta. Joo, jatka sitä, niin mäkin jatkan näitä Joo, kuvaushommeleita. kato, mä tarvitsen työrauhan. Joo.